Mä oon todella pulassa. Ihan älyttömän pulassa. No varma viittiinkö tätä seuraavaa jättää videolle, mutta rehellisesti sanottuna niin en mä jaksa enää hirveästi juosta. Täytyy myöntää, että on aika raskasti. Mun ei oo siis niinku mitään järkeä lähteä sinne 100-mailiselle. Kyllä me bileisiin mennään. Video sai yllättävän käänteen. Ai, tajusin just tällä sekunnilla, että unohdin mikrofoni himaan, mutta ei se mitään. Näillä mennään. On sitä ennenkin pärjätty. Eli terveiset jostain päin Keravaa ja tervetuloa uuden videon pariin. Kaldojärvi lähestyy. Meidän sano uhkaavasti, mutta ei kai siinä mitään uhkaavaa ole. Ja tänään ja tällä videolla lähdetään tekemään viimeisiä testejä Kaldojärviä silmällä pitäen. Kerron ihan kohta, että mitä tänään testaillaan ja miksi. Itse asiassa kerron ihan tässä nyt saman tien. Nyt menee lentokone, se häiritsee varmasti meidän audiovisuaalista kokemusta. Ihan riitä vielä meikäläisen produktioissani rahulit pysäyttää Helsinki-Vantaan liikennettä kuvauksia ajaksi, mutta ehkä vielä jonain päivänä. Mut niin, mitä tänään testaillaan? No ihan alkuun pakko sanoa, että täällä on joku 25-26 astetta lämmintä. Eli testataan lämpöä, hikoilua, hikilenkkiä, kuumuutta. Jne. Täällä on oikein semmonen helteinen, painostava kuuma keli. Eli todella tuskainen. Ajatuksissa olisi mennä ehkä joku 3 tuntia täällä Keravan, Ahjon, Keinukallion maisemissa. Mutta katsotaan mitä tästä tulee. Se meille pikkuhiljaa tästä selviää. Ehkä tärkein juttu mitä tänään testataan on kengät. Mulla on pikkasen auki vielä, että missä kengissä mä lähden Kaldojärviin taivaltamaan vai vaihanko jopa matkalla toiset kengät. Sekin meille jossain vaiheessa selviää. Tuskin tänään. Jalassa mulla on nyt Mafate X:t, mikä olisi niinku se tämänhetkinen ykkösajatus Kaldojärven maisemiin. Näissä on todella hyvin vaimennusta. Näillä on kiva mennä. Näillä voi juosta tarvittaessa kovempaakin. Nämä on niinku paperilla ehdottomasti parhaat kengät niihin maisemiin ja siihen hommaan. Tuommoiselle 100-mailiselle niin aivan älyttömän hyvät. Sitten mä virittelin näihin kenkiin kyllä liimalla ja tarranauhalla niin tonne kengän takaosaan niin pienen palan tarraa ja virittelin näihin niin gaiterit. Se on pitkä matka, mikä Kaldojärvissä mennään. Siellä tulee hiekkaa, pölyä, roskaa, kaikkea. Niin jos siitä pystyisi edes osan taklata pois kengistä gaitereillä, niin se lisäisi mukavuutta ja jalkojen kestävyyttä huomattavasti. Tälleen kilometrin perusteella niin ainakin viritys näyttää toimivalta, mutta katsotaan lenkin loppupuolella, että onko mä edelleen samaa mieltä. Sitten sen lisäksi mulla on testissä pitkästä aikaa lyhyet trikoot. Vähän olisi ajatuksissa, että lähtis trikoot jalassa sinne. Ja en ole älyttömän pitkä aikaa juossut niin hihattomassa paidassa. Niin sikäli mikäli sinne sattuu samanlainen helle kuin mikä täällä on nyt, niin hihaton voisi olla aika kova juttu. Tosin siinä on myös sit se, että se ei suojaa olkapäitä. Eli siellä erämaassahan ei ole mitään auringon suojaa. Niin jos siellä on 1,5 vuorokautta auringonpaisteessa, niin saattaa olla olkapäät aika lailla syötävässä kunnossa, ylikypsät. Eli siinä mielessä niin välttämättä tämmönen hihaton paita ei ole sinne paras mahdollinen vaihtoehto. Joku missä on pidemmät hihat, niin tosiaan suojaisi aika kivasti. Mitäs vielä? Liivin punnitsin ennen lähtöä. Ihan tasan tarkkaan prikulleen 5 kiloa. Mulla on tuolla 2 litran rakko. Se on myös vielä mietinnässä ja testissä, ottaako vaiko eikö. Se on tavallaan tosi helppo ja näppärä niin pitkään kunnes sitä pitää tankkailla. Se täyttäminen on suht konstikasta. Mutta Kaldojärvissähän ei ole siis mikään kiire sinänsä. Eikä sitä nyt tarvi jatkuvasti täyttää.
Ja jos siellä pitäisi vaan vettä, niin se tankkaaminen olisi vielä nopeampaa ja helpompaa. Niin täytyy lähempänä sekin vielä päättää. Siihenkin vaikuttaa totta kai se keli, lämpötila, muut. Siellä on pitkiä etappeja, pitkiä pätkiä, siellä tarvii tosi paljon nestettä. Mä tarvin muutenkin lenkeillä todella paljon nestettä. Mä hikoilen ihan älyttömästi. Ja mulla tulee monesti ongelmaksi se nesteen saamisen määrä. Niin tuolla pystyisi ehkä vähän sitä paikkaamaan. Eli siis testaan rakkoa ja testaan painavaa liiviä 5 kilosta. Mä luulen, että se 5 kilon liivi tulee olemaan aika lähellä totuutta, mitä se on sitten siinä täydessä taisteluvarustuksessa, kun startataan Kaldøyvin baanalle. Siinä ne kuulkaa oli asiat, mitä mä ajattelin, että tänään testataan. Nyt lähdetään tästä rennosti hölkkäilee Keinukallio kohde ja ajatuksissa olisi juosta ihan tonne Jokivarren tielle asti näitä helppoja baanoja ja sitten ehkä tulla takaspäin sieltä polkuja tai sitten näitä samoja. Katsotaan. Mennään fiiliksen mukaan, kuten aina. Mä en jaksa liikoin suunnitella. Ei ole tarvetta. Mutta tämän erittäin pitkän alustuspuheen myötä, niin kiva homma, että päätit hypätä kyytiin ja katsoa video. Jos sisältö kiinnostaa ja tykkäät katsella näitä meikäläisen videoita, niin pistä ihmeessä kanavatilaukseen. Ei maksa sulle mitään ja antaa meikäläiselle kivaa signaalia siitä, että sisältö maistuu. Jes, arvostan suuresti, jos näin teet. Nyt yritetään vähän helle hölkätä. Ai, pari kilometriä mennyt ja muutama huomio. Täällä on ihan törkeen kuuma. Ja en ole muistaakseni karhunkierroksen jälkeen heittomerkeissä päässyt juoksee näillä Mapate Xillä. Ja enpä muistanutkaan, että miten älyttömän mukavat ja hyvät kengät nämä on tämmöisellä suht tasaisella vauhdikkaalla polulla tai hiekkatiellä, mikä tää nyt onkaan. Aivan siis sairaan hyvät. Sehän me tiedetään, että Kaldøyvi ei ole sitä kaikkein teknisin maastoa, niin mä niinku kuvittelen, että nämä vois tosiaan olla sinne, niin ihan mielettömän hyvät kengät. Nopeasti vaihtuu maisema, kun nyt ollaan jo Keinukallion nurkilla ja tottahan toki me käydään kiipeämässä tonne huipulle ja jatketaan siitä sitten matkaa eteenpäin. Hetkinen. Eipä mennytkään tuolta. Lähdetään tästä jo tonne poluille. Tuli ihan semmonen fiilis. Tosta menee siisti reitti, niin melkein sinne Jokivarteen asti. Koukataan tänne. Oh yeah. Tästä muistaakseni menee joku polun tapainen. Kyllä. Ei muuta kuin antaa soittaa. Ja siis vitsi, täällä on kuuma. Itelle ei juostes tämmönen älyttömän kuuma keli toimi kyllä yhtään. Se aiheuttaa siis todella paljon erinäisiä ongelmia, jotka aiheuttaa sitten taas lisää ongelmia. Ensinnäkin se nostaa sykettä, mikä laskee meikäläisen vauhtia entuudestaan. Ja me kaikki tiedetään, että mun vauhti on jo muutenkin hidas, niin sit se hidastuu tosiaan vielä lisää. No sit mun muutenkin raju hikoilu, niin sekin luonnollisesti lisääntyy entisestään. Ja se aiheuttaa taas sen, että energiaa ja etenkin nestettä
kuluu kanssa vielä entistä enemmän ja sitä kun ei aina ole saatavilla ihan loputtomia ja ihan loputtomia ei myöskään pysty tai kerkeä juoda, niin siitäkin tulee ongelmia. No sit kun hikoilee ihan siis uskomattomasti, niin mullahan se aiheuttaa sellaisen lopputuloksen, että mä oon siis niin litimärkä, että samaan pääsee, jos käy siis seisoo minuutin suihkualla. No sit kun on joka paikasta ihan siis litiläti märkä, niin ymmärrät varmaan, että se rupeaa taas sitä aiheuttaa ongelmia kaikkien hiertymien ja hankaumien ja muiden kanssa. Niin se taas sit omalta osaltaan niin vaikeuttaa sitä matkan tekoa. Mutta onneksi siihenkin on apuja linolaa vaan niinku otsasta varpaisiin, niin se jeesaa jonkun verran. Ja sit jos pitää mennä hitaammin, niin sit mennään hitaammin. Eihän siinä ole sen kummempaa. Ja sit vaan yrittää saada sitä nestettä sisään mahdollisimman paljon. Sitten pitää muistaa, että siinähän ei niinku vesi auta. Sä voit jonkun verran juoda vettä, mutta sun kroppa ei pysty sitä loputtomiin imemään. Hikoilles hävii suoloja ja muuta. Niin sun pitää saada niitä niinku mahdollisimman paljon takas ja sitä nestettä imeytyy. Niin sehän tarkoittaa sitä, että pitää juoda urkkaa, syödä suolatabletteja ja tankata muutenkin energiaa, jotta saat niinku pitkässä reissussa kroppaan niitä menetettyjä asioita takaisin. Nämä on kaikki helppoja tälleen teoriassa, mutta sit kun sitä on sanotaan vaikka 24 tuntia jo taivaltanut, niin se ei olekaan enää ihan niin helppoa. Siihen tulee taas lisää haasteita. Väsymystä, unohtelua, ei maistu, ei kiinnosta. Niin on vaan kaikki sellaisia juttuja, että ne pitää vaan oppia, muistaa ja tehdä. Tai muuten sitä on pulassa ja sit se matkanteko joko loppuu, pysähtyy hetkeksi tai ainakin hidastuu. Tai ehkä ihan hyvä käydä itsekin tälleen ääneen ajatellen näitä tietynlaisia sudenkuoppia läpi. Nythän ei ole tässä meikäläisen etenemisessä, niin vauhti ei ole mikään kovin hirveä, mutta et varmaan tarvi ollakaan. On kuuma. Todella kuuma. Sitä mietin tässä, että jos Kaldivessa on tällainen helle, niin mä oon todella pulassa. Ihan älyttömän pulassa. Mä oon tullut nyt 3,6 kilsaa 34 minuuttia. Eli siis käytännössä voidaan sanoa, että kävellen. Ja mulla on siis koneet ihan punaisella. Sykkeet on aivan tapissa. Kroppa käy ihan siis niinku todella kuumana. Ja on ihan siis sairaan rankkaa. Niin kuin äsken sanoin, niin hellekeli ei ole tämmönen paksun pojan juttu. Ei sitten alkuunkaan. No, täytyy toivoa, että siellä olisi edes jonkun verran viileämmin. Pikkupätkä meni tossa jo semmoisen alamäkeen ihan jees, mutta nyt mä kävelenkin täällä alamäkeen ja mietin tässä itsekseni, että ei tästä kyllä tuu siis ei yhtään mitään ja ei tätä voi hyvällä tahdollakaan sanoa juoksuksi, kun ei vaan jaksa, niin ei jaksa. Tekis mieli siis työntää pääämpäriin, mikä on täynnä jäitä ja mennä johonkin kylmä altaaseen. Mitä mä oon tullut? 45 minuuttia. Tuntuu kuin puoli vuorokautta. Sitä on vähän vaikea tavallaan edes selittää, että miten uskomattoman raskaasti tämmönen kuumuus itselle iskee. En tiedä, mistä se johtuu. Kai se on yksilöllistä ja en mä tiedä, tuskin toi vyötäröllä oleva vararavintosta ainakaan niinku
helpottaa. Luulisin. Miten teikäläiselle tuo kuumuus? Onko se niinku etu vai haitta? Pystytkö samaistumaan tähän tuskaan? Olisi niinku siisti juosta, mutta ei vaan kykene. Ei millään. No, ei se mitään. Koitetaan nyt ainakin jonkinnäköinen ulkoilu tehdä. Tuolta lähti joku todella iso lintu. Joo, ei ole helppoa. 45 minsa. Hälytät. No varmaan viittiinkö tätä seuraavaa jättää videolle, mutta kuvataan nyt, niin on ainakin mahdollisuus. Mulla on siis jokainen viimeaikainen pidempi lenkki, testilenkki, treenilenkki, niin antanut itselle sellaista signaalia, että mun ei ole siis niinku mitään järkeä lähteä sinne 100-mailiselle. Niinku aistin, tunnen, tietyllä tapaa jopa tiedän, että mulla ei ole sinne niinku kunnon puolesta mitään edellytyksiä. Tai siis siltä tämä ainakin tuntuu. Ja sitten toisekseen niin ei ole myöskään niinku sen reissun vaatimia henkisiä edellytyksiä. Ja me hyvin tiedetään, että se on se isompi osa, tärkeämpi osa. Jos se et saa niinku henkisesti ja pään puolesta siihen valmis, niin ethän sä sitä läpi pääse. En mä tiedä, onko sellaista kondista olemassakaan, millä paikkaisi sen puutteen. En usko siis. Mut joo, katsotaan. Jos just näytän, niin päätin olla rohkea ja jättää se videolle. Mutta haluan lisätä vielä sen verran, että en ole mitään päätöksiä sinänsä tehnyt. Olen ihan täysillä valmistautunut reissuun ja siihen, että siellä mennään 100-mailinen. Olen tehnyt hankintoja. Olen treenannut sen, minkä on niinku kyennyt, kerinnyt, jaksanut. Ja niinku tavaratkin on jo pitkälti pakattu ja silleen niinku niin, olen valmistautunut aivan täysin siihen. Jos tuolla tasaisemmalla juostavalla baanalla, niin mafatet on aivan lyömättömät kengät, niin sit taas ainakaan itselläni tämmöisessä teknisessä epätasaisessa maastossa niin ei ole niinku paras mahdollinen. Nämä on sen verran korkeat, näissä on niin paljon tuota vaimennusta, että heti kun on tuommoista epätasaisempaa alustaa, niin tosi epävarma ensinnäkin juosta ja sitten toisekseen niin nilkat meinaa taittuu niinku koko ajan. Se radis. Just noin. Nyt näette ihan livenä kävellessä. Niin toki en ole näillä hirveästi mennytkään, mutta joka tapauksessa niin toi tekninen maasto on vaikeampi. Täytyy myöntää, että en tiedä yhtään missä ollaan. Tai siis taidan tietää, mutta sanotaan näin, että ei meidän pitänyt kyllä täällä olla. Me tultiin vanhan Lahdentie varten. Joo. Jännä. Ei se mitään. Käännytään takas ja mennään seuraavasta oikealle. Niin päästään taas sinne päin, mihin ollaan menossa. Tää on oikeastaan ihan hyvä. Tulee vähän seikkailtua. Sitten kun ei tee reittejä ja muuta ja on tietyllä tapaa tämmönen niinku suljettu alue, minkä jokaisella nurkalla, reunalla on joku tie, minkä sä tiedät, niin tälleen löytää uusia reittejä ja paikkoja. Ja sitten on älyttömän siisti lenkin jälkeen tsiikata sovelluksesta se, että missä kaikkialla mä oon käynyt, minkä lähellä mä oon käynyt, mistä mä oon mennyt ja näin päin pois, niin siinä oppii taas pikkasen lisää siitä paikasta ja alueesta. Pitäisiköhän oleskella vähän asiattomasti. Se, jos mikähän me osataan kyllä. Aivan asiantonta meininkiä jo vuodesta 1982. Ei mennä sinne. Mielestäni on hienoa, kun laitetaan noita kylttejä, kun niitä on täällä, niin kunnioitetaan niitä. Se oli siis tonne suuntaan, ei saanut lähteä. Jos luulitte, että lähdin kuitenkin sinne, niin
Ei pidä paikkansa. Tunti tuli äsken täyteen ja 6,2 kilometriä. Ei se nyt niin mahdottoman hidas ole. Ottaen huomioon olosuhteet, maaston ynnä muuta. Ja sehän hienous siellä Kalduvissa meidän puolella, että kiirehän siellä ei ole. Laskennallisesti siellä ei tarvi mennä kovinkaan montaa kilometriä tunnissa, niin silti kerkii ihan komeasti niin ennen cut-offia maaliin. Se täytyy muistaa. Tämmöisellä vähänkään teknisemmällä pätkällä, kun juoksee näillä kengillä, niin pitää niinku keskittyä ihan siis todella tarkkaan jokaiseen askeleeseen. Siinä äsken kun mä horjahdin, niin mähän keskityin käytännössä kameraan. Tälleen kun menee, niin tää on ihan jees. Mut joo, fokus on oltava messissä. On muuten kivaa polkua. Todella jees. Tykkään. Ihmettä. Joku kuuntelee tuolla etuoikealla eppuja niin kovalle, että meikäläiseltä menee varmaan YouTube-tulot tämän myötä. Täytyy käydä sanoa silleen, että laittaa pikkasen hiljemmin. Uskomaton meteli. Varmaan tarkoittaa sitä, että on käännyttävä taas ympäri. Jep. Tuolla olisi kyllä bileet. Pitäisikö mennä? Nyt lähti seuraava biisi. Taitaa olla Jenni Vartiainen ihmisten edessä. Kyllä me bileisiin mennään. Video sai yllättävän käänteen. Ton vimosen päälle hyvää reittiä taas. Oi että. Nyt tuppas koko tennari tonne mutaan ja veteen. Oi että. No, ei se ole onneksi vaarallista. Ja. Siihen saa Kalduvissa tottua, että kenkä on märkä ja mudassa. Uskoisin. Jos ei muuta, niin ainakin vesistöylityksissä ne kastuu. Mut niitä on miettinyt, niin ne tekee oikeesti siis, ne tekee todella hyvää. Mehän viime vuonna niin Markuksen kanssa niin pysähyttiin niihin täyttää pullot silleen, että me seistiin se koko aika siellä joessa, purossa. Siinä saa viilennystä jaloille ja viilennystä oikeastaan koko kropalle, niin kuten sanoin, niin se tekee siis uskomattoman hyvää. Kannattaa hyödyntää ehdottomasti. Noin sitä tuli mentyä Ahjosta Keinukallion läpi Pohjois-Nikinmäkeen ja tänne Jokivarren tielle asti. Matkaa kertoi kuitenkin siis melkein 10 kilometriä ja aikaa meni tunti 35 minuuttia. Ihan jees, sanoisin. Nyt lähdetään tästä jotain toista reittiä takaspäin. Luultavasti vähän helpompaa, koska tässä ei oikein oo polkuja. Tässä on enemmänkin vaan tällaista ulkoilubaanaa, mutta on tuolla jotain polkupätkiäkin. Kyllä me ne hyödynnetään ehdottomasti. Mut nyt vähän takaspäin ja tsekkaan tosta jostain jonkun kivan pienen taukopaikan ja istahda hetkeksi ihan periaatteesta ja nappaa vähän evästä. Koska niin kuin aina, niin veden kiire. Niin se aurinko hävisi. Se on pilvessä. En valita, ei haittaa. Reitin ainut penkki oli varattu, niin ajattelin, että tullaan sitten tämmöistä pientä polkua vähän tähän
metsän puolelle ja pidetään tässä niin varjossa. Niin ihan skiditauko. En tiedä mihin tää polku menee, itse asiassa nyt se hävisi. Yhtä kivi. Jätän kohta koko tauon pitämättä. Niin taida itse asiassa tehdäkin. Katsotaan. Pidetään tuolla vaikka myöhemmin sitten, jos tuntuu siltä ja tulee joku sopiva spotti. Ei muuta kuin kohti Keinukalliota. Tästä on sinne vielä useita kilometrejä matkaa, mutta ei se mitään. Se on meidän seuraava määränpää. Ihan nätisti tää juoksu nyt kulkee, kun on tämmöstä niinku helpompaa juostavaa baanaa, niin tää menee ihan kivasti. En mä nyt sano, että tää kevyttä on, mutta menee ihan hyvin. On tullut tässä jo pari kilometriä putkeen. Täytyisi aina muistaa, että lenkin alut on vaikeita. Ja sit jos maasto vaikeutuu, niin totta kai se on raskaampaa ja hitaampaa ja hankalampaa ja muuta. Se meinaa aina välillä unohtua. Niin tapahtumissa kuin homma toimi lenkeilläkin. 2 tuntia täynnä Keinukalliossa ollaan. Tottahan toki me käydään taas kiipeämässä rinnekertaalleen ylös ennen kuin jatketaan matkaa. Ja sellaisen havainnon tein, että on muuten melkoisen paljon raskaampaa mennä tuossa suorassa auringonpahteessa kuin mitä se oli tuolla, kun mentiin polkui pitkin. Se oli kyllä ihan peliliike mennä sieltä. Tosin edelleen, jos Kaldravissa on tällainen keli, niin siellähän ei ole siis ei sekuntiakaan metsänsuojaa. Se on niinku mun käsityksen mukaan niin ihan koko matka tuommoista niinku avotunturia, aageet, laageet. Sinne tarvii varmaan siis sateenvarjo tai jonkun aurinkovarjo, ettei paahdu. Olisiko huono idea? Ei välttämättä. Nyt Mount Keinarin huipulle ja äkkiä. Ja noin sitä saavuttaa taas tänne huipulle. Täytyy myöntää, että on aika raskasta. Tosi raskasta. Ja noin sitä ollaan taas alhaalla. Sitten lähdetään luovimaan tosta mahdollisimman hyvin maaston suojassa niin kohti Ahjoa ja autoa. Matkaa on nyt tullut 14 kilsaa ja aikaa on mennyt 2 tuntia 12 minuuttia. Jos tässä saisi semmoisen 50 kilsaa vielä menee, niin se olisi ihan jees. Ei nyt niin justiin saa, mutta olin ajatellut, että on sen 3 tuntia, niin onhan se käytettävä. Totta kai. Ei voi jättää niinku yli. Tai pankki, mikä se on? En minä tiedä. Sitä vaan mietin tässä, kun mä tuossa aikaisemmin kerroin, että nämä mun lenkit ja treenit ei oikein anna uskoa siihen, että vois läpäistä 100-mailisen todella haastavissa oloissa. Niin nyt mä oon esimerkiksi tullut siis 14 kilsaa, mikä ei ole siis matkana niin kuin mitään. Ja rehellisesti sanottuna, niin en mä jaksa enää hirveästi juosta. Kävelen, vähän hölkkään, kävelen, vähän hölkkään. Niin siinä on hyvä esimerkki siihen, että ei se niinku hirveästi nosta omaa itseluottamusta. Mitä oot mieltä? Ajatuksia, kommentteja, näkemyksiä? Toki tiedän, että nyt saattaa esimerkiksi olla vähän energiaa alhaalla ja tää on ensimmäisiä tämmösiä oikein kunnon hellelenkkejä. Ja semmosia heikompia hetkiä tulee aina. Nytkin mä pystyn siis jo juosta. Mutta tää on semmoista niin kuin mä sanoin, niin juoksukävelyä ja tavallaan tuntuu siltä, että ei tässä ihan hirveästi enää jaksaisi. Vaikka siis varmaan jaksaa, kun antaa mennä vaan. Ja nyt kun tankkaisi kunnolla energiaa, niin sit se tilanne taas muuttuisi hetken päästä niin ihan täysin. Vaikeet juttuja.
Täällä on joku tänne heppaeste. Saataisiko me tässä pieni tauko pidettyä, jos tuohon istahtais? Mitenhän tässä käy? Hyviä siinä käy. Joo, otetaan testimielessä pikku tauko. Mä juon vähän reilummin vettä, otan pikkasen kiinteät energiaa. En oo siis koko lenkillä ottanut mitään energiaa. Urkkaa juonut ihan normivahvusta. Eli senkin takia saattaa vähän painaa. Ja sit mä sanoin, että mä testaan tätä hihatonta, niin sen lisäksi mä tein tänään sellaisen testin, että mä en laittanut siis linolaa, en mihinkään ennen lenkkiä, jotta mä siis näkisin helpommin, että mistä alkaa hiertää vai alkaako. Niin nyt on alkanut siis molemmista kainaloistani snadisti hiertää. Taidan napata sinne liivistäni pikkasen linolaa. Nestettä, energiaa, linolaa. Tauko paikalla. Aloitetaan energiasta, niin se kerkeisi imeytyä ennen kuin jatketaan matkaa. On Twixi täällä, joka on pikkasen sulanut. Silleen hiukan. Tadaa! Mihin mä? Äkki tohon. La. Noin. Sitten vaihdetaan vielä lentävää kameraa akku, niin saadaan muutamat pätkät vielä loppureissusta. Se oli helppoa. Ihan kaikki on pakko olla minigrip-pussissa. Siis täällä ei ole sateen uhkaa, mutta mä hikoilen niin paljon. Sieltä vähän siideriä. No vettähän se vaan on. Nyt mä tukehun Twixiin. No tää onkin tää avattu paketti, varsin mielenkiintoinen laittaa liivin kyytiin. No. Tonne vaan. Jalat aivan täynnä punaista ihottumaa ja voin kertoa, että kutisee. Se on tullut tuolta mettästä. Aika jännä. Yök. Linnun kakkaa. Hokan lippis on ihan älyttömän hyvä. Mutta mietin, että tonne Caldoaviin täytyy ottaa lippis ja panta. Ei pysty pitää ihan koko matkaani lippistä päässä. Se rupeaa jossain vaiheessa ahdistaa. Niin voi vaihella fiiliksen mukaan, tilanteen mukaan. Tääkin jäi ihan märäksi tästä liivistä. Tauko pidelty, matka jatkuu. 4 minuuttia meni aikaa. Tää on kiva, kun kello näyttää myös tän niinku tauon ajan, niin mun mielestä 4 minuuttia ei ole kauhean paljon, sanoisin. Ottaen huomioon, että mä join, söin, laitoin linolaa, vaihoin kameraaku, höpöttelin sulle, istuskelin hetken. Niin ei paha. Eikä vaikuta loppuaikaan siis. Ei mitenkään. Ainakaan meikäläisen tapauksessa. Aivan se ja sama. Ja tekee matkan teosta huomattavasti mukavampaa. Nyt matka jatkuu. Tauko teki aivan uskomattoman hyvää. Sitä on uudesti syntynyt ja täällä metsän siimeksessä on siis jopa viileä. Ihan älyttömän jees. Ai. Kyllä se vaan kun homma menee tuskaseksi eikä meinaa toimia, niin siihen on yleensä joku syy. Pidä tauko, syö, juo, hiilenä vauhtiin. Tee jotain muutakin kuin pelkästään tuskaile ja kiukuttele. Se oli kyllä ihan hetki helppoutta ja sitten
sama tuska teki tavallaan paluu. Kyllä tää niinku, ei tää vakuuta. Ei millään lailla. 16,7 kilsaa mennyt ja on aivan loppu. Niinku, eteneminen on siis todella hidasta. Ihan tämmöstä siis niinku löntystelyä kävelleen ja välillä muutama hölkkäaskel. Niin eihän niinku, ei näin lyhyiden lenkkien pitäisi ehkä olla näin raskaita, varsinkaan tällaisella vauhdilla. Siis jos tavoitteena on päästä 100 mailia läpi. Tai no, en mä tiedä. Kuuluuko nämä ajatukset ja muut vaan tähän niinku viime hetken valmistautumiseen? Vaikea sanoa. Vaikka mä kuinka yritän järjellä ajatella, niin jotenkin tää meno ei vaan vakuuta. Mutta en tiedä mistä johtuu. Voi olla, että se on jotain ihan älytöntä omaa vääristymääkin. Sekin on mahdollista. No, katsotaan. Otetaan retki ja video kohta pakettiin. Mä oon ihan justiin tossa autolla, niin jatketaan vielä siellä. Pikkasen siisti tulla tällaiseen autoon, joka on laitettu jo valmiiksi etänä viilenemään. Ai että, 19 astetta on 19 astetta. Kyllä kuulkaa, kyllä maistuu. Mut joo, 17 kilsaa ja 2 tuntia 41 minuuttia. Ei tullut ihan se 3 tuntia täyteen, mutta no, ei nyt ollut oikein intoa lähteä mutkittelemaan. Tulin tosta niinku muutamalla mutkalla tänne ja sit olinkin yhtäkkiä tässä autolla, niin en jaksanut lähteä tosiaan enää 80 minuutiksi tonne pyörimään pitkin poikin. Tää sai nyt tänään riittää tähän testilenkkiin. Mut käydään vähän läpi tuota lenkkiä ja asioita, joita testattiin. Kengät ja gaiterit toimi täydellisesti. Kengät varsinkin tuollaisella hyvällä juostavalla baanalla, niin siis tykkään todella aivan järjettömän hyvät. Toki vähän raskaat ja silleen, mutta jos haluaa tollasen määrän vaimennusta, niin sit ne on tollaset. Et sit pitäisi ottaa toinen malli käyttöön, missä on vähemmän vaimennusta. Mutta se on mitä se on. Mutta mä uskon edelleen, että noi on semmosessa suht helpossa maastossa pitkällä matkalla, niin aivan täydellinen valinta kengiksi. Ja tosiaan toi itse viritetty gaitterikin niin näytti pysyneen loistavasti paikallaan ja ainakin tuntuu siltä, että ei ole yhtä ainutta roskaa kengissä, mikä oli se tarkoituskin. Se on magea juttu. Yksi testi oli helle. No, en mä tiedä vakuuttiko se, aika raskasta oli, kuten huomasitte. Kerroinkin tuo matkalla, niin se aiheuttaa meikäläisen tapauksessa niin kuin monenlaista ongelmaa, jotka aiheuttaa sitten taas niin kuin lisää ongelmia. En tiedä, onko se kaikilla sama, mutta meikäläiseen toi helle iskee siis todella pahasti. Juomarakko ja painava liivi, ei mitään ongelmia. Edelleen vähän mietin, että millä taktiikalla, nestemäärällä, pulloilla, rakolla lähtisi Caldo-Iviin. Toi rakko on niinku, silloin kun se on täynnä, niin se on älyttömän hyvä. Tykkään. Saa niinku helposti 2 litraa nestettä tonne selkään, se ei niinku paina mitään. Mulla oli 2,5 litraa nestettä nyt selässä ja litra tässä edessä. Ja ei ollut niinku mitään ongelmaa. Liivi paino 5 kiloa ja sekä ei niinku häirinyt millään lailla. Todella jees. Hihaton ja trikoot. No trikoot toimii ihan mallikkaasti. Ei ongelmia. Hihat onkin sinänsä, mutta niin kuin tossa jo näitte, niin alkoi matkalla vähän hiertämään, mutta mä luulen, että jos laittaisi alusta lähtien linolaa, niin totakaan ongelmaa ei olisi. Näin mä ainakin uskoisin. Ei varsinaisesti mitään isompia ongelmia sinänsä ei ollut. Helle aiheutti vaan omat temppusa ja no sitten isommat kysymysmerkit on niinku meikäläisen kondis ja pää. Mutta ne on mitä ne on, niille nyt ei tässä vaiheessa enää ihmeitä tehdä. Mut joo, pari viikkoa vielä aikaa starttiin. Tässä on vielä aika paljon mietittävää. Teen varustevideon tuossa ensi viikolla, pääsette näkemään sen toivottavasti tuossa suht pian. Niin varmaan siinä taas asiat vähän selkenee. Ja kyllä mä jotain lyhyempää testilenkkiä, varustetestiä teen tässä vielä joka tapauksessa ennen lähtöä, jotta saan niinku enemmän selkeyttä siihen, että mitä lähtee mukaan ja miten.
Toki sää vaikuttaa ihan älyttömästi, että millainen sää on siinä viikonloppuna, kun siellä juostaan. Jes, nyt mä lähden kuulkaa himaa, suihkuu ja syömään ja siitä lähimmälle rannalle lauman kanssa uimaan. Kyllä kuulkaa kelpaa. Jes, kiva homma, jos jaksoit tsiikailla tänne asti. Paukauta taas peukku ylös, jätä ihmeessä kommentti, tilaa kanava. Ja nyt on kuulkaa sun vuoro lähtee lenkille uimaan ulos nauttimaan. Saat itse valita. Jes, ei kai siinä. Nähdään seuraavalla videolla. Se on moro.